Hyvää lauantaita. Mä tässä virutan jo vähän kylmää vettä itselleni. Niin kun mä tuossa jo tiskasin, hetki sitten mä tiskasin näitä astioita tuossa pois nopeasti. Vähän tiskiä, tiskasin. Pikkus oli tiskiä, niin tiskattiin äkkiä pois. Ja mä saan vähän juoda vettä. No ja sitten ottaa sen aamun äkkeen ja sitten painetaan tuosta kahvit päälle. Sitä mun piti sanoa tuossa, niin mä näin niin karseeta unta, ettei ole mitään rajaa. Karseeta unta. Se siihen liittyy, uneen liittyy kahvinkeitin ja kahvit. Tuossa noin justiin, että en taas toi päälle. Niin mun on nyt 18 asti toi kahvit. Niin se oli niin jännä, että kun mä annoin kylmä jääkaapista pullollisen vettä, että laitetaan kahvia. Niin eikö siellä moni, kolmeen kertaan, moni kaatanut sen veden saatana aina tonne kymppi, aina tonne tappiin asti niin saatanasti sitä vettä. Ja sit mä sanoin, että ei noin saatanasti sitä vettä. Ja kun mä näytin sormella mihin tohon asti, että 8 väliin sitä vettä pitää laittaa. Niin ei kun tappiin asti vettä vaan niin saatanasti. Ja sit kun sitä kahviakin, kun sitä oli vaan laitettu muutama, niin sitä piti laittaa kahviakin lisää sinne, purujakin sinne. Että ei tuu teetä, kun mä sanoin yhdessä vaiheessa, että kahvista tulee teetä. Pitää lisätä puruja, ei kun se pitää vesi tappiin asti. En tiedä mikä siinä oli. 3 kertaa se kaadettiin aina se pannu täyteen sitä vettä. Kun ei kuka nyt pystyy juomaan. Sitten mäkin sanoin, että mä juon kun muutaman kupin joutuu loput heittämään menemään. Kuka nyt pystyy täyttä pannua, ei sitä mene kuin muutama kuppi. Niin puoli pannua pitää heittää sitten menemään. Tämmönen uni oli meikäläisellä. Nyt kohta mä saan suon kahvit ja alan nauttiin tästä lauantaista. Nyt oli kyllä niin karsee uni, että piti sitä kahviakin laittaa niin saatanasti ja se oli kielenkäyttö, mutta laitettiin kahvia niin paljon, että piti tuhlata sitä kahvia. Ja sitten meidän puolipannua pitää heittää menemään, kun ei ollut juojia oikeastaan paljon ketään. Niin sitä kahvia pitää olla terveeksi. En tiedä mikä siinä sitten. En tiedä sitten. Oho. Mikäs tahme tähän kameraan on isken? Noniin. En tiedä sitten mikä juttu siinä oli, että kahvia pitää olla niin saa. Niin paljon täyspannu pitää olla kahvin, en tiedä mikä juttu siinä oli. Tämmönen uni tällä kertaa. Mitään muuta mä en unesta muistakaan kuin kahvinkeittoa. Kahvinkeittelyä. Annan muovipullossa vettä jääkaapista. Ei kun sitä pitää laittaa kunnolla sinne. Tää pannu on ihan kahvinkone, josta on ihan täys. Mutta ei siitä sen enempää. Tossa mä ajattelin illasta, nyt on niin hyvä ilma taas, että ei. Ei oo pilviä missään ja sitten paistaa, aurinko paistaa ja ei tuule. Niin mä ajattelin sitä, että laittaisin GoProon tän. Kahvit tulee sillä aikaa, esittelen sen. Tämän laittaisin, nyt se ei tätä näy, kun tuon takki on tää. Tämän tää GoProon, tämä rintajuttu. Laittaisin tämän. Ja takin päälle. Ja pörähtäisin juokseen ja tekisin pienen juoksun tossa ja kuvaisin videon, kun mä käyn juoksemassa, mutta täytyy nyt katsoa, tuleeko sitä tänään toteutettua vai tuleeko se sitten sunnuntaina toteutettua se juoksu sitten, mutta kun olisi niin mahtava ilma lähteä ulkoileen, mutta kun sitten olisi mahtava ilma lähteä sinne videoliikkeeseenkin, kun kiinnostaisi lähteä koluaan ne leffat läpi, että mitä uutta sinne on tullut ja kun meikäläisenäkin on sitä massia, niin nekin pitäisi tuhlata, kun meikäläisen on melkein tonni kiinnitettynä leffoista videoliikkeessä melkein tonni, niin sekin pitäisi päästä saada tuhlattua. Se raha ei ne voi pitää sitä meikäläisen masseja siellä kovin pitkään siellä niilläkään. Niin sekin pitäisi vähän tuhlata pois sieltä, että saisi sieltä tuhlattua senkin rahan. Kun mä oon vienyt sinne 4 Ikean muovikassia, kaksi isoa ja 3 pientä muovikassillista leffoja. Ikean 2 isoa ja 3 pientä, muistaakseni mitä oli niitä, mitä muovikassa oli aivan, ne oli niin täynnä melkein ne kassit, ettei mitään rajoa. Että tämmönen tapaus, niin täytyisi vähän käydä siellä, että se on vähän ristiriidassa, että menkö ulos juokseen vai menkö sinne videoliikkeeseen ja tämmöstä ja kirppäriä ja muuta tollaista pientä, mitä pitäisi nukkua. Ei tässä repee joka paikkaa. Se olisi aamulla nyt hyvä lähteä juokseen, mä en rupea päivällä juoksentelemaan. Aamulla se on paras hetki käydä juoksemassa.
ei päivällä, ei illasta, vaan aamusta, niin sit sulle jää aikaa, kun sä oot aamulla tehnyt sen juoksus, niin sit sulla on aikaa tehdä ihan mitä muuta. Sulle ei tarvitse miettiä, että meekö sä juokseen vai etkö sä mee. Niin se on aamusta, kun tekee sen alta pois, niin sit sulla on muuta tekemistä muuten. Niin mä tästä kohta soittelen pienen puhelun ja tollasta. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä höyrypin kahvit ja oikein mukavaa lauantaita teille kaikille, että juoksenko mä huomenna vai koska mä juoksen sitten, mutta no tässä jotain keksitään. Ei tässä nyt. Sen kummempaa, niin ei muuta kuin näkemisiin, kuulemisiin. Eli Niilo 22 here is Saturday morning. I'm thinking at running outside and this film, eli film, running outside, I don't know, yep, eli yritin englanniksi, mutta kun ei meikään saa lähe englantia. Yeah, it's good day, I'm sleeping. I'm sleeping, it is okay. Yeah. Yeah, drink, eli drink now. Saturday morning coffee is now. I'm drinking coffee is myrkkycup. Coffee is bad. Tai coffee is good. Yeah. Ei tässä sen kummempaa, niin nyt lopetetaan englannin lässyttäminen, kun siitä ei tule mitään. Ja eli bye bye. Next time videos. Näihin kuviin ja tunnelmiin.